Voi tulee vasta ihan viimeisenä. Joo, kyllä. Tänne voi rupea iskästä jauhoa. Joo. Siellä on nyt se viihteesi. Mutta voit laittaa ihan nyt, ei kato sitä enää mittailla, koska me meni sekaisin äsken jo. Miten niin meni sekaisin? Sen takia, että muu meni kuitenkin vähän sekaisin. Näkee sen, koska se on hyvää. Se saa olla vähän kovempaa kuin sämpylä taikina. Miksi miks sä puhut noin? Tää on kovempaa kuin sämpylä taikina. No kun mä oon nyt esiin televisiossa. Mä oon kokkikoulusta sitä kaikki. Laitapa siellä pikkusen sitä sinne, sillä ripsrapsia. Sitten hei, pyöräytät välillä, ettei tuu kökköjä. Se on rumasta kökköjä. No sä esittelemisiasta. Joo. Ja sitten no, tota, niin, jos joltain menee tää ohi tää meidän se lukee kullataikina, niin sitten tekstikanavalta voi käydä sitten. Ja www-sivuilta löytyy. Ja sitten tota. Ja www-osoitteesta. Joo. www.riitta ja Sauli. Keittiö, mikä tämä nyt lieneekään tämä ohjelma. RT-keittiö. Vieraana meillä on tänään toi Niko Nousiainen täällä meidän keittiössä. Joo. Ja se sitten maistelee näitä meidän pullia. Joo. Hän on hyvä vakuutus kyllä. Ja sitten tota, niin, kun teette näitä pullia kotona, niin ihan näin ripsraps, niin ettei tule niitä kökköjä. Joo. Nyt meni hyvin. Olet oppinut läksyksi. Teidän pitää kysellä nyt multa tai. Saa aika kauan vaivaa tällä kauhalla ennen kuin kättä tonne laittaa. Mut nyt voisit melkein laittaa. Mites Riitta se voi? Onko jo valmista? Alkaa. Olen pikku kökköä vielä löytyy. Mut Nikokin sitä voi tyttöystävälleen sitten kotioloissaan tehdä näitä pullia. Herkullisia moisilmapullia. Ja sit sille Ursulakin voi antaa pienen nökärän, mutta ei tuoretta, ettei tukea. Ja taas laitoin vähän jauhoa ripsraps, ettei tule niitä kökkejä. Hyvä, no niin, ja sillä aikaa, kun me tässä sekoitellaan ripsraps näitä jauhoja, niin me mennään ihan pienelle mainoskatkolle. No niin, se otti kun se asmaistumaan. Onks mä mainoskatko? Olet. Joo. Minä olen Marakatti koko nimeltään. Sillä aikaa pullat nousevat. Joo. Ne on valmiit. Ne on aina uunissa. Me laitoimme ne jo uuniin ja nyt kun avaamme tämän, niin ne on kultaisen kauniit. Ne ottaa paljon käsissä, mitä sä köytis. Nyt otat. Mitä sun kauheasti laitat sitä? Ei siis, vaan täällä on se 10. Oi herra. Ei, mutta siellä on niitä oikeasti. Enää laittanut. Ei, enää lue niitä, kun mä sitä enää luen niitä. Perketti sun kanssa. Eikö te laittanut liikaa? Kun tää, mä laitoin no, äsken. Ei kun mie laskenut, niin mä laitoin vähän. Nyt kuule, nyt. Niin ja mainoskatkot loppu. No niin, tervetuloa taas tänne meidän keittiöön. No, me nyt ollaan ripsraps laitettu ahkerasti jauhot ja nyt me iskimme tän lämmitetyn voisulan tänne joukkoon. Se ei saanut liian kuuma, ettei kiima. Ja nyt tosiaan sen käden voi sitten jo laittaa joo sinne siellä kotiin. Eikä välttämättä vessan jälkeen edes pestä käsi se uuni. Tekee uuni kaunista joo, aina ja tuo paremmin. Joo, ja häviää uunissa. Joo, ei tarvitse niin tarkkaa olla tässä. Se on siinä. Nyt kohoama. Anna tuo vaan, otas tuot. Näitkö tän reunaa? Joo. Näin. Kyllä tänne. Mä olin reilus, ne mahtuu joo. Mahtuu. Ne mahtuu. Tää on sellainen pien pulla. Tää on se karimpulla tää pieni. Joo. Se tykkää vähän. Niin kuin vähän tykkää. Se laittaisi sitten tuohon. Sitten kun on kohonneet, sitten voidella, vaan voidellaan. Mm. Sitten isketään sormi tuohon noin ja pannaan voinokare ja sokeri päälle. Joo. Tällä lailla joka puolelle tätä munaa. Joo. Näin. Ja otan sen tuohon noin. Ja sitten vaikka puoli lusikallista sokeria tähän päälle näin. Se on siinä. Joo. Jos sä teet sen, niin mä voit. Mä teen sen. Mä painan sen sinne pohjia ja sitten ihan vaan puolustikkaa tästä. Joo, okay. Nyt menee hyvin, mutta menkää. Sitten se on 10 viiva. Se on keskivaihe. Kiva tuossa saa tämmöistä pullat. Mä pistän salaa muuta kahvia sinne sekaan, kukaan ei huomaa. No niin, siinä on eka sassi. Niin. Oi, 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 vilkkeet pullorna. Oi, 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 oi. Mikä sai? Jaa. Wow. Voi olla tässä. Otetaan tuolit pois. Joo. Wow, mikä tuo? Sieltä tulee vielä toinen pelli. Ai sä kaikkea samaa kunnolla. Kukaan lähde pullaa leipänyt. En tiedä. Täytyy kyllä myöntää, että on hyvä. Tää pullakeksintö oli aivan loistava. Mitä pannukakkuja nyt olisi jäänyt? Ihmisissä menittää. Mä tein puolella.